Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa mukaan mun maanantai-päivään, uuteen viikkoon. Itse täällä joutsenia lennellä nyt tänä aamuna tosi paljon. Mä oon ollut viikonlopun Nellankaan Helsingissä. Me oltiin Nellan joukkueen jalkapalloturnauksessa ja oli tosi mukava viikonloppu. Mä voisin laittaa vaikka tähän väliin muutamia klippejä tuolta viikonlopusta. Ihan hirveästi mä en tolta reissulta kuvannut. Tässä muutama pätkä, niin me lenkkeillään Almankaan kotia ja jatketaan sitten tätä päivää. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa mukaan mun viikonloppuun. Katsotaan, tuleeko tästä vlogia. Ehkä tulee, ehkä ei. Mä oon lähdössä Nellankaan viikonloppureissulle Helsinkiin. Nellalla on futisturnaus siellä. Ja taas on matkalaukku pakattu ja mennään! Niin, täällä taas Kokkolan juna-asemalla lähdössä reissuun. Nellankaan taidettiin olla ensimmäisiä paikalla, kun Petri toi meidät vähän ennen kuin meni töihin. Tai siis työmatkallaan toi. Junassa oli tunnelma kohillaan ja tytöillä hauskaa. Tää meni tosi äkkiä tää matka ja Triplaan kun päästiin, niin mentiin syömään ja kattokaa, mä söin sushia. Ja siis mä ihan tykkäsin siitä. Mä jotenkin ajatellut, että ei, mä oon joskus maistanut sushia ja mä en oo tykännyt siitä, mutta tää oli hyvää. Täytyy ehkä Kokkolassakin käydä syömässä sushia. Ilma olisi voinut ehkä pikkusen parempi olla noin niinku futispeliä silmällä pitäen ja tytöt pelaa ulkona. Jääpä ainakin tarinaa kerrottavaksi, että minkälainen oli ensimmäisen pelipäivän sää. Oi että. Mut ihan superkiva tää Triplan huone ja tosi niinku siisti. Mäpä näytän teille tuon kylppärin. Tämmönen. Siis tosi nätti. Perjantain pelikeli oli tämmönen, lunta satoo ihan vaakatasossa, tuiskus, tosi siis. Sillä ei ollut kyllä jalkapallonkaan hirveästi tekemistä sillä pelillä, se oli ennemminkin jotain hankipalloa. No, sitten ollaan seuraavassa päivässä. Tässä aamupalaa oli tosi hyvä aamupala, siis erittäin hyvä. Ja sitten aamupalan jälkeen niin pelikentille ja muutama peli lauantaina ja sitten sunnuntaina jatku pelit vielä. Ja pitihän sitä reissussakin ottaa tämmönen ennen ja jälkeen siivouspätkä. Ei pääse tavoistaan mihinkään. Tää oli kiva hotelli. Ehdottomasti jatkossakin voi mennä Triplaan. Ja tää on niin kätevä, kun junalla tuut, niin pääset suoraan hotelliin. Kun jäät tuossa Pasilassa, niin se hotelli on siinä. Ei tarvi raahata laukkuja missään ulkona, vaan suoraan hotelliin. Ja näkymät on kivat. Tää oli 8-kerroksessa tää meidän huone. Ja varsinkin nyt on näkymät kivat. Perjantailtanahan tuolla ei nähnyt yhtään mitään. Mut joo, semmonen reissu nyt takas vlogiin. Reissu ohi ja se tarkoittaa sitä, että arki alkaa. Ai että, mä oon ihan virtaa täynnä. Täällä on ensimmäinen ensimmäinen koneellinen pyykkiä pesemässä ja siellä on Nella pelikampetta ja reenikampetta ja ulkokampetta ja kaikkea kampetta, niin pestään. Pistin noi saarisuojakin tuonne pesukoneeseen ensimmäistä kertaa. Kai ne voi siellä pestä. No vähän semmoista kankaista. No, katsotaan. Kodinhoitohuoneelle tehdään tässä vaiheessa näin. Mä en ole nimittäin ihan valmis vielä kohtaamaan kokonaisuudessaan tuota. Pestään nyt ensin parikoneellista pyykkiä pois seestä ja sitten. Mutta mitähän sitä? Mä vähän mietin. Mun tekisi pikkasen mieli mennä. Nellan huone ei ole edes oikeastaan hirveän sotkunen, mutta mun tekisi mieli mennä siivoon se, kun siis niinku ihan super rankka viikonloppu Nellallakin takana ja sitten tänään ihan super pitkä päivä koulussa ja sitten tänään on vielä reenit, niin mun tekisi mieli vähän Nella yllättää sillä, että mä olisin avannut verhot ja petannut sängyn ja laittanut vähän niinku tavaroita paikoilleen. Tekisinkö mä sen? Joo, mä teen sen. Mä tiedän, että siitä tulee Nellalle ihan superhyvä mieli ja
Nyt on pöytä siivottu ja roskis tyhjennetty ja sitten mä vielä imuroin. Nyt on Nella-huone tuuletettu, imuroitu, pölyt pyyhitty, siivottu. Minä veikkaan, että Nella on erittäin iloinen ja kiitollinen tästä ylläristä nyt tämän viikonlopun jälkeen. Nella oli reppana aika väsynyt aamulla, kun lähti kouluun. Mutta joo, no niin. Sitten seuraavaa. Toinen huone siivottu. Ihan en sänkyä jaksanut petata, mutta mä kuitenkin päiväpeto heti siihen päälle. Nyt on täältäkin imuroitu lelut omilla paikoillaan. Kiian huoneeseen en koske. Laitetaan ovi kiinni täältäkin. Minä ajattelin nyt, että minä vien ensimmäistä kertaa tälle kevätkautta niin pyykit pihalle kuivumaan. Siellä on aivan mahtava ilma. Mun tekisi mieli mennä vaan tuonne pihalle edistämään kevättä. Mun tekisi mieli ihan hirveästi mennä nakkeleen tosta. Meillä on siis ihan jäätävä lumikasa tuossa etupihalla. Tekisi mieli nakella tuohon asfaltille vaan lunta, että se sulaisi nopeampaa. No niin, katsotaan kauan menee, että pyykit kuivuu. Ja voi joku sillä pallo. Onko sä tuonut tuonkin pallon pihalle? Älä tuo kaikkia palloja sitten Elma pihalle. Sulla ei kohta yhtään palloa taas sisällä. Kesää odotellessa ja sitä, että tuota ovea voi pitää 24/7 melkein auki. Ja, no ei nyt ihan 24/7, vähän liioittelin, mutta että sitä voi pitää auki ja ei tule kylmää ilmaa sisälle. Päivän toinen pyykkikoneellinen laitettu pyörimään ja nyt alkaa niinku kodarissakin pikkuhiljaa lattia näkymään. Edelleen tälle, että mieluummin mä laitan tuon oven kiinni syömään. Petri on viikonloppuna tehnyt kiusausta, niin syön tätä. No niin, lounastauko pidetty, ruoka syöty, oli ihan hyvää. Pikkusen mulla alkaa ehkä toi kiusaus tulee korvista. Musta tuntuu, että sitä on ollut viime aikoina taas niin monesti, mutta oli hyvää, en valita. Otetaan tämmönen touri nyt. Olohuone siivottu, keittiö siivottu, hei Alma, eteinen siivottu, Rasmuksen ja Nella-huoneet siivottu. Musta tuntuu, että aivan semmoset niinku stressitasot laskee, kun saa tän huushollin. Siis tulee niin hyvä fiilis jotenkin olla kotona, kun täällä on tän näköistä. Täällä on siis siistiä. Ai että. Nyt mä jatkan vielä tonne toiseen päähän ja katsotaan mitä mä sitten keksin. Niin joo. Mähän vähän viime viikon perjantai-videossa lupasin, että mä voisin pitää tänään 2 YouTubessa liveen, koska mulla ei tule tänään videota. Mä oon niin huono pitää liveä. Kun siis YouTube-videoiden kuvaaminen on niin helppoa, koska tässä sä voit sanoa uudestaan asioita, jos et sä sano jotain ihan just oikein ja liveessä se menee livenä niinkö. Nyt vielä makuuhuoneen siivous. Näin. Sängyn vaan petasin ja muutama jutun tästä lattialta vein pois ja tää on niin ihanan kuulosta. Avaat ikkunan, niin kuuluu linnunlaulu sisälle. Kuunnelkaa. Nyt mulla on siis ihan koko talo siivottu. No, paitsi Kiian huone sinne en aio koskee. Ja sit ois vielä tämä ei, tää kodinhoitohuone. Tää ei edes ole niin paha, mitä tää voisi olla, mutta kun mulla on vielä vähän purkamatta noita eilisiä reissukamoja ja tuo mun reppuja. Mutta ehkä mä vaan nyt tsemppaan ja laitan vielä tän kodinhoitohuoneen, koska sit on niinku kaikki siivottu ja laitettu. Mä pidin tuossa äsken yli 1,5 tunnin liveen YouTubessa.
Mä aloitin sen liveen, niin mä ajattelin, että 2 kahvit ja meikkaus 15 minuuttia. 15 minuuttia, sit mä jatkan hommia. 90 minuuttia. Mulla meni 90 minuuttia ennen kuin mä pääsin siitä liveestä niinkö. Luulen, että mä pääsin lopettaa sen liveen. Mutta siis liveen pitäminen on tosi mukavaa, mutta jotenkin se aloittaminen on aina vaan jotenkin tosi vaikeeta. Ja sit niinku, kun meillä on yleensä aina joku kotona, ja toki voisi vaikka aamupäivällä pitää liveä, mutta silloin, no en mä tiedä, tietenkin niinku osa varmaan pääsisi aamupäivälläkin mukaan. Mutta joo, nyt ruokaa perheelle. Ja tämä äiti valmistaa tänään perheellensä kalapuikkoja. Ihanan helppoa. Kalapuikot on uunissa ja potut pilkottu pottumussia varten. Sitten ollaan hypätty varmaan ehkä pari tuntia ajassa eteenpäin. Mä kävin tuolla Mellan treeneissä karkkipussi mukaan. No niin, kotona ihan pikku hetki ja sitten matka jatkuu. Nyt lähdetään ostamaan Rasmukselle niitä kumisaappaita ja kurahanskoja. Kurahanskoja, nyt mennään. Käydään nyt ensimmäisenä sittarissa kahtomassa, että löytyisikö täältä. Jos ei ole täällä, niin sitten pitää mennä Prismaan. Reissusittarin oli Great Success. Sieltä ostettiin 2 kumpparit. Tässä on toiset. Nämä viedään päiväkotiin ja sitten ostettiin toiset samanlaiset, mutta vaan tummansiniset, jotka jää sitten... Ai ne päiväkotiin. No me voidaan viedä ne päiväkotiin ja jätetään nämä kotiin. 15 € maksoi kipaale. Ensin katsottiin semmosia kumppareita, mitkä maksoi, olisiko ne ollut 30 kappale, niin nyt me saatiin sillä hinnalla 2 kumisaappaat, tämmöset. Sitten ostettiin uusi, vähän ohuempi pipo. Tämmönen, hän itse valitsi tämän. Sitten mä ajattelin, että mä vien päiväkotiin, ostettiin uudet isommat nää kurahousut. Oli -20%, niin piti tietenkin hyödyntää ale. Ja sit vois tuoda ne, mitkä on päiväkodeissa, niin kotia. Ja sitten myös uudet nämä kurahanskat. Nämä oli siis kuravaatteet, oli -20% sitten. Kävipä check. Keltainen. Niin. Sä voit laittaa tuon uuden pipon huomenna päiväkotiin. Siksi sitä ei saa pannako. Siksi sitä ei saa pannako. Siksi sitä ei saa panna, koska se on mulle iso. No se vähän on kyllä sulle iso, kun se menee sun silmillä. Mä yritän nyt näihin Rasmuksen sormikkaisiin niin nimikoja, jos vaikka R:n saisi tuohon tehtyä, kun näissä ei ole mitään semmoista, ei mitään lappusta, mihin saisi kirjoitettua nimeä. Ja sitten mä tiedän, että on olemassa, siis mä oon jo silloin, kun tyttöjen aikoina, kun nimikoin näitä, niin tiedän, että on niitä Tarra Monsterin nimitarroja, mutta en ole niitäkään ikinä saanut aikaiseksi tilattua. Niin. Et sä tiedä, mikä tää on. Mikä? Tää. No en mä tiedä. Raketti. Älä saa. Sä sanoit, että se oli raketti. Millä? No sä sanoit, kun sä heitit sen, että se on raketti. Lopputulos on tämmöinen. Mä siis aloin nimikoimaan ja mä ajattelin, että mä kirjailen tai niinku teen R-kirjaimen. Ja mä olin päässyt jo siihen R:n niinku viimeiseen siipeen, kunnes mä totesin, että ei tää ole ihan hirveä, kauhea homma purkaa. Niin sen sijaan mä laitoin sitten vaan tommoset narunpätkät näihin molempiin. Ainakin itse sitten tunnistaa, että mitkä on oman lapsen hanskat. Nyt Rasmus, lähdetään iltapalalle. Rassa on täällä täydessä välikausi-kamppeessa. Kokeiltiin tätä viime kesänä, mikä me ostettiin, tää tuulipuku tai tommonen. Tää on vähän, ei tää ihan, tää on vähän paksumpaa kuin tuulipuku, niin nyt se on tää päällä täällä. Oikein hyvää huomenta, ollaan seuraavassa aamussa. Just tulin kotiin ja kävin viemässä Rasmuksen päiväkotiin. Mentiin taas pyörällä ja niin mahtava ilma. Tänään ensimmäistä kertaa Rasmus laittoi semmosen niinku tuulipuvun. Vitsi, mua kyllä vähän harmitti, kun ne housut oli aika kittanat ja sitten ne ei oo oikein niinku veenpitävät.
Ja joutaa lähteä vielä ulkovaateostoksille. Mä mietin, että jos löytyisi semmoset niin vähän kosteutta kestävät housut, jotka menis sitten myös syksyllä, ettei tarvitsisi heti syksyllä ostaa uusia housuja. Mutta nyt mä painun tuonne työhuoneeseen tekemään teille tätä vlogia. Nyt täytyy sanoa, että olisi kyllä houkutellut lähteä tuonne lenkille, ulkoilemaan, pihalle touhuamaan, mutta työt ensin, sitten hupi. Kiitos todella paljon, kun katsoit tämän vlogin. Me nähdään huomenna. Moikka! Kivaa päivää!